Tervetuloa seuraamaan suoraa lähetystä Formula 1 maailmanmestaruusosakilpailu kaukaa toiselta puolelta maapalloa. Villeneuve, Schumacher, Frentzen, Mika Häkkinen. Starttivalot vaihtuvat, nyt kaikki irti! Mika Häkkinen taistelee maailmanmestaruudesta. Ja sitten mennään! Mika saa loistavan lähdön. Hyvä Mika! Huippujännittävä tilanne! Häkkinen nousee! David Coulthard johtaa, mutta Mika Häkkinen tulee kovana takaa. Hyvä Mika! Huippujännittävä tilanne! Mika tavoittaa koko ajan. Häkkinen nousee! Mika tulee ja nousee ykköseksi. Hyvä Suomi! Hyvä Mika! Huippujännittävä tilanne! Sieltä toisten takaa Salo tulee. Näyttää, tulee ja ohittaa. Hyvä Salo! Häkkinen nousee! Huippujännittävä tilanne! Häkkinen nousee. Häkkinen tulee varikolle! Nyt tarkkana! Onnistuuko Villeneuve ohittamaan Häkkisen varikolla? Kaikki menee nappiin! Villeneuve tulee. Hyvä Suomi! Hyvä seksi. Eddie Irvine! Häkkinen nousee! Mutta mitä tekee Scotti? David Coulthard. Huippujännittävä tilanne! Häkkinen Scotti tulee ja nousee! jarrupalat heikkuvat kuin joulupukin poskipäät. Jarrutus on tiukka, mutta Mika tietää mitä hän tekee. Hyvä Mika, sieltä hän nousee. Häkkinen nousee ja menee kärkeen. Häkkinen nousee. Mika tulee ja nousee ykköseksi. Huippujännittävä Seksi. Hyvä Suomi! Hyvä Mika! Huippujännittävä tilanne. Häkkinen tulee Schumacheriin. Häkkinen voittaa. Mika Häkkinen. Tätä ei meiltä kukaan ota koskaan pois. Mika taistelee maailmanmestaruudesta. Mutta missä on JJ?